yli 100 kansalaisjärjestöä vaatii Kreetan ja 12 saarta takaisin Turkille. AA-uutistoimiston toimittajan kokoamien tietojen mukaan ottomaanien laivasto valtasi Kreetan 27. syyskuuta vuonna 1669 Venetsialta. Sota kesti 24 vuotta 4 kuukautta ja 16 päivää. Kreeta sijaitsee 180 kilometriä päässä Turkin Maglään rannikolta. Saaren kreikkalaiset iloitsivat turkkilaisten tulosta saarelle silloin. Suuri visiiri Fazıl Ahmed Pasha pystytti Turkin lipun Heraklionin linnoitukseen. Venetsialaisten sulkemat ortodoksiset kirkot avattiin välittömästi. Käsityöläisperheitä, pienyrittäjiä ja viljelijöitä tuotiin saarelle Turkista. Turkkilaiset rakensivat saarelle moskeijoita, medreseitä, korkeakoulu, siltoja, kirjastoja ja vedenottopaikkoja. Turkkilaiset ratkaisivat saaren asukkaiden vesipulan ja he paransivat infrastruktuuria saarella. Monet kreikkalaiset tulivat ja asettuivat saarelle olojen parantumisen jälkeen. Kreikan ortodoksit saivat harrastaa vapaasti uskontoa. Vuonna 1760 saarella asui 200 000 muslimia ja 60 000 kristittyä. 101 vuotta myöhemmin Kreetan ensimmäinen kapina puhkesi vuonna 1770 venäläisten ohjaamana ja kapinat jatkuivat sitten keskeytyksettä aika ajoin monia vuosia. Kreeta oli 241 vuotta turkkilaisten hallinnassa Balkanin sotaan asti. Kreeta lakkasi olemasta ottomaanien maa juuri ennen Balkanin sodan alkua 241 vuotta myöhemmin. Vuonna 1821 alkaneen mannerkreikkalaisten kapina tukahdutettiin vuonna 1825, mutta vuonna 1830 perustettiin itsenäinen Kreikka länsivaltioiden tukemana ja pakottamana. Välittömästi sen jälkeen Kreetassa puhkesi kapina. Tämä kapina tukahdutettiin. Mutta saaren kreikkalaiset kapinoivat vuosina 1841 ja 1859 uudestaan ottomania vastaan. Näiden kapinoiden aikana turkkilaisia vastaan tehtiin aika ajoin joukkomurhia saarella. Suurin näistä tapahtui Selinon kaupungissa 16. elokuuta 1866. Tuhansia turkkilaisia joukkomurhattiin ja tästä on olemassa historialliset kirjoitetut tiedot. Kreetan saari siirtyi Kreikalle vuonna 1909. Miljoonat ihmiset ottomaanien valtakunnassa protestoivat kaikissa suurimmissa kaupungeissa Kreikan miehitystä vastaan. Turkkilaisten Mavi Vatan, sininen kotimaa, opin jälkeen Kreetan ja Egeanmeren saarten oikeudellinen asema tuli jälleen esityslistalle eli puheenaiheeksi lähiaikoina 30. toukokuuta 1913 Lontoon sopimuksen mukaan Kreetasta 3/4 kuuluu Turkille. Perussopimuksia vastaan toiminut Kreikka on valloittanut ja miehittänyt koko saaren. Turkkilaiset valmistautuu viemään asian kansainväliseen tuomioistuimeen. Istanbulin yliopiston vararehtori professori tohtori Ilyas Topsakoli ja Turk Danyasi Deyanismave Yardımlaşma-yhdistyksen. Turkin kieltä puhuvien yhteisöjen apu- ja solidaarisuusjärjestö. Puheenjohtaja Halit Kanak jakoivat tiedon, että he vievät keissiä korkeimmille kansainvälisille tuomioistuimille. Professori tohtori Ilyas Topsakal kertoi, että Turkin naapurimaat rikkovat kansainvälistä lakia Itä-Välimeren ja Egeanmeren alueella. Varsinkin Kreikka on yksi niistä. Professori tohtori Topsakal sanoi, Kreikka laiminlyö kansainvälisiä sopimuksia ja lakeja ja se toimii provokatiivisesti. Kreikalla on sotilaita 12 saarella, vaikka sopimuksien mukaan ei saisi olla. Hän jatkoi, nämä Kreikan toimet ovat lisääntyneet enemmän viime aikoina. Varsinkin sen jälkeen, kun huomattiin, että Pohjois-Kypros turkkilaisten tasavallan vesialueen maakaasuvarannot, etenkin itäisen Välimeren alueen maakaasuvarannot on pakottanut Kreikan etsimään kumppaneita. Rikollisia. Kreikka on alkanut toimimaan laittomasti itäisellä Välimerellä Egyptin, Israelin ja jopa Libanonin kanssa. Kreikka jopa yritti kaupata itäisen Välimeren alueen maakaasuvarannot kansainvälisille yrityksille. Muut maat hiljattain katsoivat sivusta Kreikan laitonta toimintaa. Turkki on tehnyt merkittävän sopimuksen Libyan kanssa ja taannut oman turvallisuutensa ja tulevaisuutensa. Professori tohtori Topsakal totesi,
että alueen oikeuksia alettiin hakea kansainvälisen oikeuden puitteissa ulkoasiainministeriön ja merivoimien johdon laatiman raportin avulla. Yli 100 turkkilaista kansalaisjärjestöä on päättänyt toimia yhdessä. Professori tohtori Topsakal huomautti, että kansalaisjärjestöt ovat alkaneet osallistua tällaisiin tapauksiin Euroopassa ja muualla. Maailmassa, Topsakal sanoi, että heidän alaisuudessa toimivia yli 100 kansalaisjärjestöä on päättänyt toimia yhdessä Turkissa. Tämän asian eteen kansalaisjärjestöt ovat yhdistäneet voimia, että kansainvälisellä areenalla myönnetyt oikeudet ja kansalle kuuluvat kaikki alueet saadaan takaisin. Nämä alueet kuuluvat maan ja kansakunnan tulevaisuuteen. Järjestömme merijuristit seuraavat esillä olevaa tapausta. Harkitsemme viedä keissin EU-YK. Tämä keissi ei rajoitu pelkästään Turkkiin. Olemme lisänneet tähän keissiin pohjois-kyprosturkkilaisten tasavallan oikeudet myös. Toimimme yhdessä Pohjois-Kyproksen kansalaisjärjestöjen kanssa. Turkin kieltä puhuvat kansalaisjärjestöt myös tukevat meitä, kuten Kazakstan, Kirgisia, Uzbekistan ja Azerbaijan kansalaisjärjestöt tässä asiassa. He seuraavat oikeusprosessia. Samoin Balkanilla on erittäin suuri kansalaisjärjestöjen yhteisö. Myös Balkanin veljemme osallistuvat prosessiin. Siksi aloitamme prosessin kokouksella, jonka järjestämme pian. Professori tohtori Topsakal antoi tietoa tämän tapaisten keissien oikeudenkäyntien tuloksista. Maailmassa Palestiinan ja Itä-Turkistanin keissit hoidetaan kansalaisjärjestöjen ajamina kansainvälisellä areenalla. Kansalaisjärjestöjen noustessa jopa Kiinan oli lopetettava uiguurien sortaminen 6-7 kuukautta sitten. Kansalaisjärjestöt onnistuivat tässä tapauksessa. Saatiinko tulosta? Tästä voidaan keskustella. Ehkä nämä valtiot jatkavat epäreilua ja laitonta käyttäytymistään. Mutta tärkeä asia on saada äänemme kuuluvaksi. Jokainen toiminta, joka toteutetaan yksilöllisesti tai kansalaisjärjestöjen välityksellä, saavuttaa tuloksen, vaikka se ei olisi ehdoton. Olkaa varmoja, että kansalaisjärjestöjen kautta käydyistä oikeuksista ja siviilioikeudellisista oikeudenkäynneistä tulee paljon tärkeämpiä tämän pandemian jälkeen. Me tuomme maailman asialistalle 12 Turkkiin kuuluvaa saarta. Kreta, Libya, Mosul, Kirkuk, Krim ja Länsi-Traakian alueen oikeudet. Perustimme oikeusprosessikomitean, Turkin kieltä puhuvien yhteisöjen apu- ja solidaarisuusjärjestön puheenjohtaja Halit Kanak kertoi, että he valmistelevat nostaa kansainvälisiä kanteita juristien valtuuskunnan kanssa koskien Kreta, Libya, Mosul, Kirkuk, Krim, Länsi-Traakia ja erityisesti 12 saarta. Olemme järjestäytyneet 42 maassa. Olemme tavoittaneet kaikki yhteisöt, pienet ja suuret, Balkanilla, turkkia puhuvissa maissa ja entiseen Ottomaaniaan kuuluvissa maissa. Kanak korosti, että he nopeuttavat prosessia koronaviruspandemian jälkeen, ja he ryhtyvät virallisiin toimiin kesäkuusta lähtien. Kanak kertoi samalla jakaessaan tietoja, että oikeudenkäyntikomissio valmistelee parhaillaan yhteenvetoa tiedoista, asiakirjojen keruusta, tapausten tutkinnoista ja hakemuksesta. Suoritamme asioita hitaasti pandemian takia, mutta kun pandemia on ohi, nopeutemme sitä välittömästi. Viemme keissit Haagin tuomioistuimeen ja YK:hon. Seuraamme keissejä ehdottomasti loppuun asti. Myös jotkut näistä keisseistä liittyvät kansanmurhaan. Tämä ei ole symbolinen askel, vaan konkreettinen askel. Mistä tahansa näkökulmista katsotaan, niin tulos on sama. Kreetan 3/4 ja Kreetan ympärillä sijaitsevat 14 luotoa kuuluu meille. Jos emme puhu esimerkiksi Libya, Kreeta ja 12 saarten oikeuksistamme, niin jotkut aina yrittää kyseenalaistaa läsnäolomme. Kyproksessa, Syyriassa ja vesialueoikeuksistamme Välimerellä. Italia miehitti 12 saarta meiltä ensin. Teimme Italian kanssa sopimuksen sotien jälkeen, silloin Italia on sitoutunut antamaan takaisin 12. saarta Turkille Libya vastaan, mutta sopimusta ei ole noudatettu ja toteutettu koskaan. Nyt kun olemme konkreettisesti presidentin käskystä Välimerellä, jota on jo vuosisatojen ajan kutsuttu turkkilaiseksi järveksi, niin meidän on oltava laillisestikin Välimerellä.